Suomalainen Asiodata on kehittänyt tilavarausohjelmistoja jo yli 20 vuoden ajan. Uusin tuotteemme on urheiluseuroille räätälöity kenttävarausohjelmisto. Kenttävuorojen kausisuunnittelu ja hallinnointi voi olla tehotonta ja aikaa vievää. Myöhään ilmoitetut kenttävuorot ja joustamattomuus muutoksissa luo tyytymättömyyttä joukkueissa. Kenttien käyttöastekin olisi hyvä maksimoida. Asio-ohjelmistolla kenttävuorojen suunnittelu on helppoa ja säästää seuralle aikaa ja rahaa. Kentät voi kätevästi lohkoa osiin ja ohjelmistoa voi käyttää näppärästi nettiselaimella. Kun joukkueella menee hyvin, seuran hyvä maine kasvaa. Tarjoamalla hyvää palvelua joukkueelle vaikutat asiakastyytyväisyyteen ja seuraimagoon. Myös nuorien pelaajien vanhemmat ovat tyytyväisiä, kun vuorot karttoineen löytyvät helposti netistä. Joustavalla kenttävuorojen hallinnoinnilla aikaa ja resursseja vapautuu seuran ydintehtävään. Ohjelmisto tarjoaa monipuolisen pääsyn kenttävarauksiin eri rooleille seura- ja joukkuetasoilla. Joukkueet voivat myös itsenäisesti vapauttaa vuorojansa myyntiin ja ostaa vapautuneita vuoroja muilta joukkueilta netissä. Ohjelmisto sisältää monipuoliset laskutus-, raportointi- ja viestintäominaisuudet. Voit helposti kohdentaa kulut, luoda vuororaportteja ja seurata kenttiesi käyttöastetta. Asiodata toimittaa seurasi tarpeisiin räätälöidyn kenttävarausohjelmiston tilauksesta. Asioi kanssamme sähköpostitse osoitteessa asio@asio.fi.